Sen verran voin sanoa, että olemme taas tässä todistamassa tätä julmaa tapahtumaa. Ihmiskäsi raiskaa kulkuneuvoja. Esimerkiksi tässä vieressäni on kontiosisu. Sillä ajetaan kesät, talvet, renkaat kuumana. Ja kun kone leikkaa kiinni, se tuodaan tänne hylyksi oman onnensa nojaan. Kavereita on kylki kyljessä kylmänä. Nukkuu kuolonuntaan. Nämä... Voi. Ihmisen itsekkyys ajaa perikatoon niin koneet kuin kaikki muutkin laitteet. Minun mielestä auto on hyötylaite. Autolla pitää ajaa, koska auto tykkää, että sillä ajetaan.